No niin, sisällä ollaan. Aika makea paikka. Katteet tällaisiakin löytyy jostain tästä Lahden ihan melkein keskustan tuntumasta. Vähän on huono valo täällä, mutta jos tästä nyt joku saa jotain tolkkua, että jos mä mahun siirtyä. Jos mä mahun seisomaan tänne. Aika mieletön paikka. Onneksi tultiin polkupyörillä, niin on kypärä päässä. Tossa on siis se aukko, mistä ne joutuu tulee siis. Hirveästi kaikkea roinaa ja törkyä, että kiva paikka pilattu silläkin, että täällä on lasinsirua. Kaikenlaista muuta roinaa. Tosta joku pikkukaveri mahtuisi uloskin, mutta mulla ei ole mitään pelkoa siitä. Katsotaan vielä tänne. Nyt mä löin jo pääni, mutta onneksi tosiaan on se kypärä päässä. Tällainen mesta. Tosta pitäisi mahtua jotenkin ulos sitten. Joo.